Se on äärettömän hyvä kysymys. Ja on vahinko, ettei SDP-puoluesihteeri Jungner ole täällä. Tähän luitte Ilta-Sanomien kissan kokoisissa lööpeissä, että kun Jungner meni SDP-puoluetoimistoon, niin hän lisätäkseen avoimuutta otti työhuoneensa oven pois saranoilta. Mä olisin antanut hänelle pikkasen toisenlaisen neuvon. Pistä nyt kiireesti se työhuoneen ovi takaisin saranoille ja rupea repimään niitä luurankokaappien ovia auki. Se huomattavasti enemmän lisää tätä niin sanottua läpinäkyvyyttä, mitä se hänen työhuoneensa oven avaaminen teki. Vuonna 1971 Väinö Leskinen sanoo Kekkoselle, että hän aikoo olla sosiaalidemokraattisen puolueen presidenttiehdokas vaaleissa yksi ehdokas. Yllätys, yllätys. Leskinen sai sydänhalvauksen 72 ollessaan hiihtämässä tuolla merenjäällä. No sitten Keräsen väitöskirja paljastaa myös toisen mielenkiintoisen asian. Silloinen VR:n pääjohtaja Paul Paavela oli myöskin henkilö, jota Kekkonen kunnioitti mitä suurimmassa määrin. Oli henkilö, joka ikään kuin toimi luottomiehenä myös SDP:n ja Kekkosen välillä. Mites siinä kävi? Paavela kuoli sydänhalvaukseen seisovilta jaloiltaan 79. No sitten, kun me mennään tähän oikeastaan tähän kaikista kovimpaan asiaan, mitä mä en tässä kirjassani kirjoittanut. Tuossa kirjassa on kuvaus Liinamaan minulle tarjoamasta toisesta lounaasta. Kuitenkin, niin kun tämä viimeinen tappouhkaus tuli, joka päättyi sillä lailla, että mitättömän lentokapteenin tulisi tietää, että Suomessa on lopullisesti hiljennetty huomattavasti merkittävimpiä ihmisiä kuin te. No sitten niin Laatusen Timo oli tavannut Hetemäen. Ja se oli sanonut sitten Hetemäen, että kuule nyt ne meinaa perhana se Urmaksen Hessun tappaa. Ja kun Hetemäki kuuli tämän, niin se soitti mulle ja sanoi, että kuule Heikki, ota tää ihan vakavasti. Sun henkes on totaalisesti uhattu. Ja tämän sitten niin Hetemäki oli kertonut Liinamaalle. No silloin 78, kun me oltiin lounaalla marraskuussa, niin Liinamaa sitten kysyi multa, että mitenkä ne tappouhkaukset tuli. Mä sanoin, että ne tuli puhelimella. Juu, se on mielenkiintoista, että hänelle tappouhkaukset on tuotu sanansaattajien välityksellä. No, että ihanko totta? Joo, hänellä on kyllä lukemattomista tahoista ilmoitettu, että ellei hän palaa selkeästi sosiaalidemokraattisen puolueen viralliselle linjalle, niin hänen käy kuin Leskisen. Mä sanon, tarkoitatko sä tosiaan, että ne tappoi Leskisen? Liinamaa sanoi, tarkoitan. Ja ennen kuin me erottiin, niin Keijo sanoi sitten mulle, että jos hänelle joskus käy jotain tällaista, niin koita tuoda tämä Suomen kansan tietoisuuteen. 29. päivä kesäkuuta 80. Liinamaa löydettiin lenkkipolun. Ja siinä keskustelussa vielä oli semmoinen mielenkiintoinen puoli, että Liinamaa sanoi, että asiat tekee hyvin vakavaksi se, että on levitetty huhua, että hän sairastaa. Tämä on aika mielenkiintoinen asia. Ja näillä kaikilla kolmella herralla, niillä on yhteinen nimittäjä. Mikäs se on? Ne kaikki olivat potentiaalisia sosiaalidemokraattisen puolueen presidenttivaaleissa olevia kandidaatteja, joiden vastustajana oli Mauno Koivisto. Jees, tehdään.